Niin, ja morjesta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa mä esittelen meidän traktorit, koska ne on nykyaika suosittuja vehkeitä. Joten mennään suoraan video pariin. No niin, sehän on tässä heti reunalla tää traktori. Tämmönen Belarus. Olisiko ollut 1960 vuosimallia. Tommonen tuot toiselta puolelta. Ihan hienoa. Mutta eihän tää kauheasti mitään kuule, kun tää on niin vanha. Sitten sisällä. Terve! Tuuks Raina? Täällä olisi penkki valmiina. Mitä helkuttia. Joo, tältä se vähän näyttää tätä sisältä. Joo. Siinä on moottori. Belarus. Ja tästä se näyttää keulalta. Tai siis keulasta. Noin. Joten mennään seuraavaan traktoripariin. No niin, meillä on tämmönen Setor 7045. Tää tehtiin just äsken, tai ei äsken, kun joku kerta, niin, mikä kytkin remontti, niin tältä tää näyttää. Voidaan katsoa seuraavalta puolelta. Tästä näin. Mitä taas toi äijä on tuolla noin? Tuuks kattoo remontti? No niin, ja sit katsotaan vielä täältä takaa. Joo, tää on vähän remontissa, mutta mennään seuraavaan traktoriin. No niin, sitten on tämmönen Nuffield. En tiedä mikä malli on, mutta ihmeen hyvä tää on. Tämmönen näin. Mennäänpä kattoo sitä. No, hyvä traktori. Mennään kattoo näin hydrauliikka. Tää on ihan hyvä. Hyvä. Sitten täältä se näyttää täältä päältä katsottuna. Ratti on siinä niin, ja sitten penkki ja sitten vaihteistoja siinä. Niin. Joten mennään seuraavaan traktoriin. Noniin. Sitten on tämmönen Ford Major, eli tää on niinku superversio. Tää on niinku puitten teossa aika hyvä. Mennään vähän tänne pidemmälle, ne näkyy aika hyvä. Taas toi jäijään tossa. Noniin. Noniin, mennään kattoo täällä. Siis puita tehty. Näin. Mennään seuraavaan traktoriin. Noniin, siis meillä on tämmönen Belarus. Siinä on tämmönen, sit on tommonen, mikä tää nyt, tukkikärry tai sillai. Sit tosta noin, on tolleen noin, siis moottorit ja siellä. Taas toi äijän tuolla. Siinä on hytti. Mennään hyttiin nyt katsomaan. Mä voin ottaa se puhelimen ja näyttää millainen tää hytti on. Elikkä tässä on siis ohjaustanko. Joo, kaikki tai ratti. Kaikki nyt se tietää. Sitten täällä on kaiken maailman nappuloita. Toista menee traktori vissiin käyntiin ja valot sun muut. Ja tossa on polkimet niinku kaikki tietää. Ja täällä on työkaluja ja kus sammuttajia. Sitten täällä on vipuja, millä saa säädetty hydrauliikan perän korkeutta ja sitten laskee. Ja sitten tässä on tuon kauhajutun nää. Ja sitten tässä nää on sitten tukkikuormaa ja vivut. Joo. Ai niin, jos te haluatte frisbee golf-videoita tai jotain niinku fripa-videoita tai jotain, niin meillä on fripa-koneja ja me voidaan tehdä. Joo. Noniin,
tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tilata kanava. Voi jumalau. Noniin, muistakaa tilata kanava. Laittakaa like tälle videolle. Tuommoista traktoreita meillä on. Ui vittu. Noniin. Mitäs mä nyt voisin sanoa? Muistakaa tilata kanava, laittakaa like. Ja nähdään seuraava video parissa. Toivottavasti tykkäätte näistä. Moro.